Ettekö hahmottaneet? Sun täytyy käydä WC:ssä. Munkin täytyy käydä WC:ssä. Munkin täytyy käydä WC:ssä, jos luostarissa on sellainen. Siis teikäläisen täytyy käydä WC:ssä. Ei teikäläisen. Et voi sanoa teikäläinen. Jos meillä päin murteessa teikäläinen tarkoittaa teidän eli meidän vanhempia, eli minun vanhempiani. Jos sanot teikäläinen, teidän täytyy sanoa teikä tai meikä tai heikä tai siltä väliltä tai reikä, jotta notta menee perille asia. Sanoo rusinarasia, joka ei koskaan tule olemaan avoinna, koska se hyvin monesti voi tapahtua itse kullekin tässä säädyssä. Mutta murteiden välillä on hyvin suuria eroja. Monet meistä on Tonia, toiset Teroja, mutta kaikki jostain syystä villasia. Koska meistä kaikesta tulee sillasia juttuja ulos, kuten kakka. Jos pöydällä lojuu lehti avotakka, sen toimittajasta tietoa ei, koska toimittajan syöpä pois vei. En voi muistaa asioita näitä enää. Kalja mulle tekee päähän jotain tenää. Ei tästä perkele tule mitään. Riimiä löydy sanalle, mitään ei löydy, koska saunasta puuttuu löyly ja joka tapauksessa sitä on heittää ja jos ei viinat riitä, niin puntikkaa keittää. Mutta huivi naamaan on heitettävä. Tai edelleen puntikkaa keitettävä. Ei mene huivi naamaan, se menee kaulaan. Pääsenkö karaokeen kohta laulaan? Murre jatkuu, pieruni pahalta katkuu. Loppu tuli nyt. Olen kännistynyt. Hyvää yötä. Monelle artistille mielentyötä. Myötä tai hyötä, tai teikäläisiä, tai meikäläisiä, tai heikäläisiä, tai teitsi tai meitsi. Sää ja mää, uutiset sää ja mää ja sä ja mä, eli mäsä, eli rikki. Tuli otsaan kohta tikki. On monia sananlaskuja huonoja. Olen käynyt pitkin Norjan vuonoja. Mies tuli paskalta, näyttää paskalta. Osittain myös Jaskalta, mutta naapurissa Jaska asuu. Ei soi enää rillumarei, joten on pakko lopettaa tämä soitto. Kohta on jo aamunkoitto. Edelleen kapakassa istunut. Huomiseen estetiikan tehtävään valmistun henkisesti, sanoi henki.